että sinut on, tai sä niinku kerrot, että Viro on apartheid-yhdyskunta tai hallinto. Niin. Mutta täällä kerrotaan, että se on venäläinen propaganda, että ei semmoista ole. Että voisitko sä selittää, että miksi sä ajattelet, että Virossa on apartheid-hallinto? No ei se ainakaan mikään venäläinen, venäläiset on hirveän vähän siitä minun mielestäni puhunut niin kuin systemaattisesti, että lähinnä minä itse ja mun suomalaiset toverit on puhuneet siitä Viron apartheidista, minä, Leena Hietanen, Petri Kruun, että on niin jotenkin niin suomalainen tämmöinen innovaatio tämä, että me ollaan puhuttu hirveän pitkään tästä toista vuotta jo ja kirjoitettu, että Venäjällä on ehkä ollut vaan sit se, ei siellä ole mun mielestä ollut sellaista niin kuin hirveän systemaattista, että Venäjän ei mun mielestä ole lähtenyt niin kuin systemaattisesti niin kuin ajamaan venäläisten etuja niin kuin esimerkiksi Virossa, että sillä tavalla, että on vaan niin kuin heitetty, että niin kuin asema on huono ja täällä niin kuin ihmisoikeuksia loukataan, että se niin kuin toistetaan aina, mutta sillä tavalla niin kuin semmoista systemaattista niin kuin poliittista niin kuin propagandaa sen asian niin kuin parantamiseksi ja tilanteen niin kuin edistämiseksi ei ole ollut mun mielestä Venäjän puolelta. Et silloin tällöin sieltä on niin kuin heitetty joku kommentti, mutta me ollaan nyt sitten niin kuin suomalaiset antifasistit on ihan järjestelmällisesti me halutaan tuoda esiin tätä. Mutta apartheidhän ei todellakaan ole niin kuin jaottelu venäläisten ja virolaisten välillä, vaan se on jaottelu epälojaalien ja lojaalien ihmisten välillä. Eli niiden välillä, jotka on lojaaleja tälle niin kuin apartheid-hallinnolle, teki se mitä tahansa. Et pitää olla kaikille tietysti lojaali, mitä Viron johtopiirit tekee. Et jos ei ole lojaali, niin sit voi joutua tämmöisen niin kuin kapon häirinnän kohteeksi. Mutta eikö se ole sama Suomessakin, että kun sä et ole lojaalinen Suomen valtiolle, sitten sulla on ongelmia suojelupoliisin kanssa? Ei. Ei ole? Mä oon haukkunut Suomen valtiota ja meidän poliitikkoja ja viranomaisia hirveän pitkään, ei mulla ole mitään ongelmia suojelupoliisin kanssa. Tietysti sitten totta kai tulee muunlaisia konflikteja, joita sitten niin aletaan selvittelemään, mutta en ole huomannut mitään. Et Suomessa tietysti poliisi seuraa niin sitä, suojelupoliisi seuraa turvallisuuspoliisi, niin kuin sanotaan se yleisesti on turvallisuuspoliisi, niin se seuraa sitä yhteiskunnan tilannetta, tarkkailee yhteiskunnallisia ilmiöitä. Ja meillä on ollut sitten ne ongelmat, joihin suojelupoliisi on keskittynyt, on ollut sitten tietysti ihan niin kuin laiton tiedustelutoiminta, eli jota harjoittaa ulkovaltojen tiedustelupalvelut Suomessa. Se on niin Mutta joo, sano vaan. Miksi sä teet sitä just niin kuin Virossa? Et sä oot itse suomalainen. Täällä Virossa on aika paljon kerrottu, että pitäisi olla jonkinlainen syy, että miksi yksi suomalainen tulee niinku ja sekoittaa nenänsä Viron asioihin. No kuka sen sitten tekee? Kyllä se täytyy jonkun ulkopuolelta tulla. No anna olla nyt asiat, että anna nyt virolaisille mahdollisuus tehdä se. Miksi sä niinku tulet? Ei sitä välttämättä, ensinnäkään ei ole ainoastaan yksi suomalainen, vaan useita, että meitä on monta. Ja kyllä se lähti niinku siitä, että me kirjoitettiin näitä kirjoja, se lähti siitä pronssiyöstä, että niin kun, että sen niin pronssiyön jälkeen niin oli tämä Leena Hietanen kirjoitti kirjan ja minä kirjoitin kirjan ja sitten oli vielä Martti Turtola kirjoitti. Sitten oli aika paljon keskustelua tästä Viron historiasta ja siitä, että sitä käytetään, siis täällähän käytetään historia-aseena myös. Eli täällä käytetään historian kirjoitusta aseena ja nimenomaan kaitsepolitsei käyttää sitä aseena. Että just näin niin kuin kyyditys ja miehitys. Niin nehän on tosiaan syytekirjelmiä, joilla syytetään koko ajan venäläisiä. Tai sitten kommunisteja tai semmoisia vasemmistolaisia, jotka halutaan, että ne olisivat vain niin kuin lojaaleja niin kuin hallituspiiriin Virossa. Niin me kiinnitettiin siihen huomiota sen pronssiyön jälkeen ja sitten me kirjoitettiin siitä kirjat ja sitten me alettiin kokoontua ja sitten me tultiin tänne ja no sitten olikin... Sitten sä tutustuit Maksim Revaan ja Linterin tai ennen? Joo, no siis Tallinna on hirveän pieni paikka, ettei se ole mikään ongelma tutustua että Maksim Revaan, totta kai mä tutustuin Linteriin ja tietysti tunsin heidät ennestään. Pronssien jälkeen ilman muuta jo. Tietysti tunsin, he olivat hyvin niin kuin tunnettuja henkilöitä sitten Suomessakin jo
Mark Siryk ja Max Reva ja Linter, jotka oli siis tämmöisen poliittisen vainon kohteita ja poliittisia vankeja. Heistä tuli poliittisia vankeja, sekin oli kiinnostavaa, että meidän niin kuin pienessä etelänaapurissa niin Virossa on poliittisia vankeja. Ei semmoista tullut aikaisemmin täällä. Ja sitten tietysti Suomessakin on nyt nähtävissä sellainen kehitys kyllä, että joitakin venäläisiä sitten halutaan. Meillä on niin aika suuria ongelmia kyllä Suomessakin, jotka nyt sitten kasvaa. Meillä on esimerkiksi tämmöinen jakomielitautinen ulkopolitiikka tällä hetkellä. Että meillä on 2 ulkopoliittista linjaa. Et meillä on niin tämä NATO-linja, NATO-Afganistan linja, että ollaan Afganistanissa mukana sodassa, niin kuin tekin olette. Ja sitten halutaan NATOon, vedetään kova linja NATOon, mutta sitten on ihan toinen linja, joka on tämä niin kuin Tarja Halonen Medvedev-Putin-linja, että ollaan niin kuin Venäjän kanssa erittäin hyvissä väleissä. Ja Suomella on niin kuin faktisesti erittäin hyvät suhteet Venäjän kanssa, mutta meillä on sitten kuitenkin tämmöinen niin kuin jakomielitauti, että meillä on tämä Alexander Stubbin linja, joka on ihan sairaalloinen, joka on tämmöinen niin kuin täysin niin kuin Suomen poliittisesta todellisuudesta vieraantunut linja, jossa ollaan niin kuin, se on tämmöinen niin kuin äärioikeistolainen. Se, jossain vaiheessa se tulee ratkeamaan se, mutta se aiheuttaa kyllä meidän yhteiskunnassa myös semmoista niin kuin, vähän niin kuin Virossa tämmöistä niin kuin jännitystä, joka ei ole kovin hyvä asia. Mm-hmm. Mitä sä ajattelet niin kuin tulevaisuudesta, että sä olet sanonut että Virossa on itsenäisyyttä vielä 10 vuodeksi? No siihen vastattiin aika moni vastasi siihen niin, että ei ole tälläkään hetkellä mitään itsenäisyyttä Virossa. Että jos ei ole tälläkään hetkellä, niin ei sitten 10 vuoden kuluttua. Tämä oli niin kuin yleisin vastaus. Mm-hmm. Varmaan se pitää paikkansa. Mutta miksi ei ole nyt itsenäisyyttä? Siis sitä, mitä on? Kuka päättää asioista? No mä luulen, että tietysti Amerikan Yhdysvallat päättää ja heidän asiamiehensä, jotka istuu niin kuin Virossa johtavilla paikoilla. Ei siitä mun mielestä mitään epäselvyyttä. Mikä olisi sinun ihanne uskonta, että oletko sä itse kommunisti? Kommunisti? En ole kommunisti. Anarkisti ehkä olen kyllä. Anarkisti, joo. Mutta mun mielestä Viron kannattaisi liittyä Suomeen, että se olisi erittäin hyvä vaihtoehto. Siitä on monta kertaa historiassa niin kuin suunniteltu sitä, että sen voisi liittää Suomeen niin kuin lääniksi. Mm-hmm. Silloin totta kai siis Suomihan suojelee vähemmistökieliä. Et sä et tykkää siis tästä ideasta, että Viro pitäisi yhdentyä tai yhdistää Venäjään? En mä kuulu, että kukaan haluaisi semmoinen. Ei Venäjälläkään kuulu, että kukaan haluaisi. Mm-hmm. Tietysti jos Viro alkaa nyt järjestää jotain provokaatioita, että se alkaa niin kuin järjestää jotain sotilaallisia niin kuin uhkaa Venäjää vastaan, niin kyllä sitten tietysti niin kuin, Venäjä voi esittää vaatimuksia, mutta Venäjähän voi siinäkin tapauksessa, jos Suomi liittyy NATOon esimerkiksi, Venäjähän voi esittää sitten vastineeksi vaatimuksia Virolle. Että Viron pitää antaa joku tukikohta esimerkiksi, koska Suomesta on tullut sotilaallinen uhka Venäjälle. Mm-hmm. Et sen takia Suomen ei kannata yrittää sitä NATO-korttia hirveästi heilutella, koska se uhkaa. Mutta mun mielestä niin kuitenkin niin suomalaiset on samanlaisia kansoja, että totta kai se olisi järkevämpää elää yhdessä valtiossa. Ja tietysti jos Viro olisi Suomen osa, niin silloin meillä suojeltaisiin kyllä Viron kieltä ja kulttuuria esimerkiksi. Mä luulen, että olisi ihan täysin mahdollista määrätä Suomen kouluihin pakko Viro. Että kaikkien pitää opiskella vähän Viroa. Ei se olisi mikään ongelma, koska meillähän on kaikkien pakko opiskella Ruotsia. Mm-hmm. Ruotsia koulussa. Totta kai kaikille joku pakollinen Viron kurssi, se olisi mielestäni ihan hyvä idea. Mm-hmm. Ja sitten muutenkin siis itse asiassa Virohan on jo käytännössä osa Suomea, kun täällä koko ajan suomalaiset tramppaa, täällä ne tuo tänne hirveästi rahaa ja että se niin on jo käytännössä muuttunut osaksi Suomea ja sen voisi niin sit virallistaa. Ja sitten tavallaan niin kuin tämä, että kun täällä sit leikitään niin kuin jotain valtiota, niin sit se tavallaan niin ei tarvitse enää leikkiä sitä. Se niin kuin ei mene hyvin tämä valtioleikki, mitä nyt leikitään. Mm-hmm. Mutta Latvia ja Liettua, mitä niistä tulee? No en mä tiedä, Latvia voisi liittää sitten Ruotsiin ja Liettua voisi palauttaa vaikka Puolalle sitten. Tällä suurella kartalla.